Takaisin kotimaahan matkailublogien merkitys matkailumarkkinoinnissa nostaa osuuttaan. Maailmaa kiertävät bloggaajat kirjoittavat ja kuvaavat mielenkiintoisia kohteita, joiden perusteella monet matkaajat suunnittelevat omia matkojaan. Tällä viikolla järjestettiin suurin matkabloggaaja-tapahtuma koskaan Suomessa. Aamusaunaa ja aamiaista Helsingin kattojen yllä. Kännykät, kamerat, Twitterit ja Instagramit ovat heti aamusta kovassa käytössä, kun 40 bloggaajaa eri puolilta maailmaa tekee Suomea tunnetuksi kuva kuvalta. Siinä missä matkojen varaaminen on siirtynyt pitkälti nettiin, on markkinointi menossa samaan suuntaan. Kyllä he on hyvin oleellinen osa nykypäivänä, että me on muutaman vuoden ajan nyt tehty matkabloggaajien kanssa yhteistyötä ja se on ollut hyvin tuottoisaa. Eli heidän kautta saadaan tällainen hyvä tarina Suomesta maailmalle. Blogien lukijat kokevat bloggaajat ystävikseen. Eli heidän sanaan ja heidän mielipiteenseen luotetaan ihan eri lailla kuin esimerkiksi yrityksen tekemään mainokseen tai yrityksen tekemään johonkin internetkirjoitteluun. Nordic Bloggers Experience-tapahtumaan mukaan päässeille on järjestetty retkiä eri puolille Suomea. Tänään eri ryhmiä kierrätettiin kiinnostusten mukaan Helsingissä. Muikkujen syöntiä tärkeämpää oli niiden kuvaaminen. Monet bloggaajista kiertävät maailmaa täysin ammatikseen. We all talk about how to get to make money of this. So I enjoy this because it's my hobby, but it takes so many time. So I'm working and I don't earn money of this. Talvinen pakkaspäivä innosti monia myös ulkoliikunnan pariin. Esimerkiksi suomalaisen sauvakävelyn ilosanomaa, niin kuin tangon taikaakin, välitettiin muun muassa Perun lämpöön, jossa Nelson yleensä surffaa tähän aikaan vuodesta. It's not bad experience, it's amazing experience. So I can recommend everyone to taste the cold of Finland. Bloggaajia pakkanen ei hyydyttänyt, mutta musiikkilaitteet kylläkin. Tangoa tapailevasta apupojasta lähti arvatenkin myös omat päivitykset maailmalle. Maahan käydä vois, niin